Petsilandiassa, joka sijaitsee hieman kauempana Örkkilandiasta. No niin, nyt on aamun avaus laulettu. No niin, uudet tulokkaat. Maikki taikoikin teille nyt sitten vähän ruokaa, niin voisitte syödä nyt. Ette ole kunnolla syöneet siitä, kun tulitte, niin voimistutte ja voimme sitten ehkä lähteä taistelemaan Örkkiä vastaan, kun olemme tarpeeksi vahvoja. Mulla on ihan hirveä nälkä. Vihdoinkin. Tässä saa kyllä voimaa. Eikö tämä jotain Petsin tällaista taikajuttua, että saa vähän voimia? Siis on. Siis kannattaa syödä oikeesti. Te sit jaksatte ja kohta saatte omat taikavoimanne. Entäs Max? Maistuuko sinulle? Siis mä en niinku kerta kaikkiaan, siis mä en edelleenkään pysty muuta kuin juomaan. Siis mulle ei maistu tää ruoka, tää on niin jännittävää. Mä en edes pysty nukkumaan öisin. Rauhoitu. Mä oon sun tukena. Ihana, siis hei, toi on mun elämäni nainen. Mitä sä oikein kuiskit? Ei mitään. En kerta kaikkiaan uskalla sanoa sitä hänelle. Siis minä tämmönen jänishousu. Tää on kyllä tosi hyvä tää. Mä haluan vähän maistaa tätä juomaa. Riittääkö tämä teille vai onko teille lisää kenties? Kyllä tää riittää. Mä en liikaa kuitenkaan pysty, koska mä oon vieläkin niin ikävä. Reksiä. Rex on niin rakas. Meidän ystävämme. Älä puhu. Minullakin on ikävä. Max! Ei mitään hätää, Max. Hei Max, nyt vähän skarppi. Ja seuraavaksi minulla olikin ilo ilmoittaa teille, että Korppi aikoo taikoa teille tänään omat taikavoimat. Mitä? Vähän siistii. Ihanaa, vihdoin ja viimein. Ollaanko me nyt niin vahvoja, että me pystytään saamaan ne vai? Minkä minä muka saan jonkun isomman nokan vai? No eikä nyt sentään, tai en mä tiedä, voiko sellaisia saada? Wow. Tämä on minun taikavoimani. Haha, osaan lentää ja nopeammin kuin valo. Voitteko kuvitella? Oho. Minusta tuntuu, että minulla on kaikista parhain taikavoima. Vitsi, sä tulit kovaa. Sähän tulit kuin joku salama. Siis vai tipuit sä vaan tuolta? Oikeesti, oliks toi joku... Tipuit sä vahingossa? Ei, katsokaa. Wow. Wow, sä meet kuin salama. Wow, aika cooli. No, en mä nyt oikein tiedä. Siis no, ihan jees. Ihan sama. Mä en enää kestä tätä. Ihan oikeesti, kauan tää vielä kestää. Milloin Rex tulee takas? No niin. Voisiko mä vaikka joskus päästä sun kaataa jotain? Siis ehdottomasti. Ajattelin juuri seuraavaksi kysyä sinulta. Haluaisitko tulla selkääni ja lentäisimme hiukan? Wow! Mutta... Mitä? Mitä lentää? Siis no... Väitätkö, että se oli liian vaarallista mukaan? No ehkä joo. Voidaanko me nyt... Hei, syö mieluummin joko. Syö nyt mieluummin. Lennätte sitten joskus toista. Joo, hei, nyt ette lähde lentää. Nyt tehdään kaikkemme, että saadaan ne voimat ja päästään auttamaan Reksiä. Ja sä, prinssi, sä lähdet meidän mukaan, totta kai, vai mitä? Okei, no ehkä mun täytyy sit vähän niinku alentua teidän tasolle tässä. Alentua meidän tasolle? No ei se varmaan sitä niin tarkoittanut. No en mä nyt sulle sanonut sitä, hei. Anteeksi. Mitä tässä tapahtuu? Ihan oikein. Siis mitä? Pussasko se mun elämäni rakkautta? Nyt mun täytyy oikeasti tehdä tälle stoppi. Lähdetään nyt sinne Korpin luokse. Mitä? Mitä sä oikein höpisit tuolla? Mennään sitten sinne Korpin luokse. Okei. Ihan oikeesti. Mennään me edellä. Tule. Joo. Pinkki, mikä tuolle oikein tuli? Miksi tuli noin vihainen? En mä tajuu. Yhtäkkiä se vaan skitsahti. Ihan jees. Mulla on vähän misui tuolla niin kuin enemmänkin tuolla odottelemassa. Tuolla että hänhän voisi olla niinku yksi heistä. Mulle ei riitä yksi. Sä oot niin ihana prinssi. No, me odotamme täällä. Me kaikki rakastetaan sua. Ja palvotaan sua. Mä voin harjaa sun ihanaa turkkia. Ihanaa. Mä tuon sulle ruuat. Miau. Mau. Joo, susta mä ehkä saan. No joo, mennään nyt sinne Korpin luokse. Toi prinssi vaikuttaa turvallista matkaa. Tulkaa sitten, kun teillä on taikavoimat. Moikka Maikki. Moi. Pinkki, toi prinssi vaikuttaa aika mukavalle. No joo, se oli kyllä yllättävän kiva sulle. Ettekö se näe sen läpi? Siis se on ihan täys ääliö. Se haluaa vaan teistä lisää tyttöystäviä. No miten, niin ei se vaikuta semmoiselta. Sinä et ainakaan siihen mene, ihana pörrökorvaseni. Mitä minä juuri sanoin? Sä et kuule rupee mua määräilee. Nyt mä menen Korpin luo. Odota nyt hetki.
Ai ai. Odota nyt. Tupsu, minä olen Tupsu. Lopeta tuollainen höpötys. Tupsu. Sinä olet Tupsu, minä puhun hauskasti. Ja nauran. Joskus. Katsokaa minun jalkojani. Minä lakkasin aamulla. No niin, nyt on vuorossa se, että minä tajon teille taikavoimat. Kuka on ensimmäisenä vuorossa? Kuka on rohkein? Kuka on rohkein? Kuka on rohkein? No niin, hei. Onpa hauskaa. Korppi. Sitä ei tarvitse ollenkaan pelätä, se on niin hauskaa. Oikeesti mun piti niin pidättää naurua, olla tosi hauska ääni tuolla Korpilla. Oliko se Pinkki se porukan rohkein? Mä sain semmoisen käsityksen meissä, niin mä jään pitää seuraa tonne Tupsuun. Okei. Hei, ihan oikeesti, nyt odotetaan eka ees nää taikavoimat. No niin, kuka tulee vuoroon? Tsemppii, Pinkki. Kiitti, Tupsu. Onko se Mä Pinkin menen nyt. vuoro? Joo, mä teen mitä vaan, että mä pääsen mun rakkaan Rexin luo. Mitä Tule mun täytyy tänne tehdä? hautumaan. Ja mitä tapahtuu? Se selviää seuraavassa jaksossa.